tätä taas. Eli tänään luvassa lantion tako- ja etukaaria ja lantion kävelyä. Käydään ihan pala palalta läpi kaikkia. Lämmitellään ekana. Sitten aloitetaan. Niin. Lähteekö Kati sitten alkaa? Eli alkuun semmoinen hyvä haara-asento. Ei liian leveä, ei liian kapea. Aloitetaan aina sitten lämmitetään vähän sikusta kylkiä ja sitten vatsaa alaselkä. Me tarvitaan nyt kaikkia siellä, kun me tehdään isoja, isoja, isoja pyörityksiä. Eli ihan alkuun isketään oikein vasen, oikein vasen. Eli hetken aikaa lämmitetään. Sillä lailla, että tuntuu mukavalta kylissä. Eli työnnä just sen verran lantio, ettei ole missään rutisee, aika pieni leikki riittää. Okei, sama ajatus. Me eteen ja taakse, tee pieni koonto. Vatsalihaksilla nostat lantio eteen. Ja kuitenkin sit pystyasennossa jotain istumaan nousuja, vähän sellaisia. Puristat siellä edessä. Ja sieltä sitten vaan. Ja takana muistat tavallaan lyhentää alaselkää, eli alaselälihakset vetää lantion taakse. Alavatsalihakset ja alaselkä on aina pääasiallinen tekijä tässä liikkeessä. Joo. Okei. Okay. Eli tässä on periaatteessa kaikki suunnat, mitä me tarvitaan silloin, kun me pyöritetään lantiota. Mm. Ja lähdetään tekemään takakaarta. Joo, takakaarta. Eli lähdetään sitten sieltä hakemaan sitä kaarta. Lähdetään aina ensin tuonne oikealle, eli lähdetään tuolla takaa vasemmalta oikealle tekemään. Kato takaa ja oikein. Takaa ja vasen. Takaa ja oikein. Takaa ja vasen. Ja jatketaan tätä liikettä. Muista pitää yläkroppa hyvässä ryhdissä. Ja helposti näkee sitä, että ihmiset sitten kun selkälihakset on vähän väsyneet, ehkä vielä saa ihan hirveän hyvin, niin sitten lähtee se selkä tänne etukennoon. Koita pitää tosi hyvä ryhti. Teet sen verran kun saat. Eli vaikka se liike olisi kuinka pieni tahansa, jos sä teet sen oikein täällä selkälihaksilla ja puristat tuolta vatsalihaksista sivuun, siitä te pysäytät nätisti, niin ei ole mitään väliä, vaikka jos maailman isoin takaa. Siitä se lähtee. Eli oikea iski, vasemmalla iski. Koko ajan rytmi siinä, mitä tehdä. Eli siitä lähtee meidän pyörityksen takakaari, joka on erittäin tärkeä sambassa. Ja varoitte, ettei notko selkää kuitenkaan sinne, että annat sen mennä sieltä vaan. Vaan koko ajan pidät sen ryhdin yläkropassa. Ehkä jopa vähän hartiat takana. Joo, jos se auttaa jo hyvä. Lavat vähän niin koko ajan yhteen. Ja voit pitää niitä käsiä vaikka siellä lantion vieressä. Okei, hyvä. Sitten voitaisiin tehdä sama etukaarella. Kati voi vaikka näyttää sen. Eli sama idea, tehdään vähän niin semmoinen puolikuumuotoinen kaari edestä. Lähdetään taas vasemmalta. Eli vien eteen ja oikein, eteen ja vasen. Ja aina nyt taas pysäytät siellä takana. Eli tavallaan selällä vasta taakse, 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 taakse. Ja sambassa harvoin itse asiassa lantio käy hirveän edessä, eli ei tarvitse niinku oikein niijata ja viedä sinne. Se on vähän muuta lajia. Eli koko ajan semmoinen ajatus, että sulla on joku, niinku, mikä nyt voisi olla panssari päällä. Niin, lantio ei mene kauhean eteen ollenkaan. Joo, ja muista koko ajan miettiä sitä, mitä polvet tekee. Et jos tuntuu siltä, että lantio ei mene liikkeelle, luultavasti polvet ei ole tarpeeksi rentoina. Et koko ajan muistat, miten siellä vähän löllöinä, oot vaikka siellä liiankin alhaalla, niin saat sen lantio liikkeelle. Okei. Kokeillaan näitä kahta musiikkia? Kokeillaan tässä kahta musiikkia. Sieltä sitten lähtee tärjät päälle. Alku on tämmönen pieni läjäys. Lähdetään tähän alkuun. Sikuttaisen hetken aikaa. Ja eteen taakse. Takakaari oikealle. Etukaari taakse. Lähtee sikuttaa. Ja oikeasti. Oikein vasta. Iskee, iskee, iskee. Kädet voi koko ajan laskella. Ja muistakaa, että pysäyttää siellä reunassa, saadaan se rytmitys
Eli askeleet on aika helpot. Me liikutaan oikealle, yhteen, oikealle, yhteen, vielä kaksi. Ja päädyssä pysähtyy. Ja toinen puoli. Nyt on vähän makua sen, miten päädyssä otatko jalat yhteen vai jätätkö auki. Periaatteessa 4 askelta oikealle, aina raahaat vasenta jalkaa perässä. Eli aina suljet siinä välissä, ei vielä jalkoja koko ajan auki. Huomaatte sitten lantion kanssa sille, että otetaan lasio taas. Taakse, eteen, taakse, eteen, taakse, eteen. Ja toinen puoli, taakse, eteen, taakse, eteen. Okei, nyt ajattele kaari, vähän vasemmalta. Oikealle, oikealle, mikä poikakaari, takakaari, puoli, vasemmalle. Voit vähän liioitella jopa alkuun sitä lantion liikettä. Sitten vielä ajattele, että palautu keskelle. Silloin sulla on oikeastaan kokonainen pyöritys, mutta lantio ei missään välissä käy kauhean edessä. Eli pysäytät sen siihen, kun työtäytät sen jalan kiinni. Tuolla ja kiinni. Tuolla ja kiinni. Ja täällä lantio jää ja lähtee takas. Sieltä mistä tulikin. Eli aika rankka liike.